sarjassa aiemmin. Tämä on erehdys! Glitter ei voi loppua! Tämä ei ole erehdys! Malipusta loppui Glitter! Sopisiko Nuken mekkoon Glitter? Vai liimaanko siihen tähtiä? Chelsea, sanoitko... Glitter! Heippa, Chelsea! Näytätpä supersöpöltä! Hei! Sinä täytät varmaan jakaa glitterisi siskon kanssa. Enpä usko. Minulla on vain purkillinen. Mutta tarvitsen sitä Hollywood ensi-iltaani. En voi näyttäytyä faneille ilman glitteriä. Pidän glitteristä. Sen tunnusta, Chelsea. Glitter! Seis! Molemmat! Tämä itse tehty glitteripaljastin johtaa aarteen luo. Pahus! Vain 24 karaatin kultaa. Chelsea, Jooko, anna minulle glitteriä. Tee tarjous, josta en voi kieltäytyä. Minä vaihdan sen tähän kivaan heppaan. Saat loput, kun saan glitterin. Hän hätäisee perheen. Kiipeä hakemaan Barbin glitteri. Hän on taatusti jemmannut sitä. Mitä sinä teet, kun vaarannan henkeni? Vaarannan jotain tärkeämpää. Manikyyrini. Soitan ovikelloa hämäykseksi. Niin? Sehän on suosikkini Barbin siskoista. Mikä oli nimesi? Mikä tuo käysi on? Jaa, ei mikään. No, anna glitter! Vanhan kartan mukaan Malibu on muinaisen glitterkanavan päällä. Joten, jos poraan tästä... Chelsea, jos annat glitteriä, teen työsi kuukauden ajan. Putsaatko myös Blissan kissan hiekat? Blissasta puheen ollen, teroittaako se kynsiään yksisarvisiisi? Sain sen! Sain sen! Moikka! Glitter! Yeah. Kimaltava, tyylikäs ja pitää ruuankin tuoreen. Glitter! Koppi! No niin. Läpit irti! Tuo glitter on minun! Ei vaan minun! Pysähtykää nyt! Kauheaa! Kaikki glitterin vuoksi. Meidän on vain pärjättävä ilman. Anteeksi, Barbie. En löytänyt glitteriä mistään. Ei se mitään, Ken. Kiitos, kun yritit. Epäonnistuin poikaystävänä. Ken! Osuit glitter-suoneen! Keskeytämme lähetyksen erikoisraportin vuoksi. Malibua piinaa yhtäkkinen strösselipula. Leivostuotanto on jo romahtanut vaarallisen alas. Kerromme pian lisää strösselitilanteesta